Taas oli Sillespetso-pidon aika. Ja tällä kertaa vuorossa on tämä Fretti. Tämä näin. Jonka mä ostin monta vuotta sitten. En enää muista mistä. Ja mä oon irrottanut tonkin jo tosta ton hintalapun silloin kun mä ostin tän. Mut muistaakseni mä ostin tän City Marketista. Voi olla, että muistan väärinkin. Mut joka tapauksessa niin... Tässä on tää paketin takaosa. Tää on söpön näköinen tää. Se on tossakin pienempänä. Ja sitten tää ite fretti. Niin sen mukana tulee totta tommoset valjaat. Kuten näkyy. Ja niissä on tuommoista pientä kuvioa koristeena. Ja sitten tätä turha lippulappunen, mistä ketään ei välitä. Se on näissä aina kaikissa. Ja tää on näitä vielä, kun näillä oli magneetit. Tippuu.